Bores, oliiviöljy täynnä makua. Hei, nyt me tehdään häränrintaa kyytipujaksi suoraan syvältä Espanjasta. Salsa verde. Eli tehdään niin tänään, että laitetaan kaikki mausteet suoraan tähän häränrinnan päälle. Eli mä laitan just paprikajauhetta tuonne, pistää pikkasen sokeria. Saadaan vähän karamellisoitua sokeria siihen pintaan. Noin, kuoritaan sipulit päälle. Sen jälkeen muutama valkosipuli. Laitetaan pikkasen kajanepippuria myös. Hei, cerveza, pissee päälle. Oliiviöljyä vielä. Suolat ja pippurit niskaan vielä. Pyöritellään. Vielä ennen uunia. Ja oliiviöljyä päälle. Okei, tää kaveri on valmis matkaa. 200 astetta. 30 minsan jälkeen voidaan kääntää ympäri. Sen jälkeen taas 200 astetta 30 minsaa. Noin tunnin ajan. Häränrinta uunissa. Sen jälkeen me tehdään tänne ihan loistava espanjalainen salsa verde kastike. Ensin laitetaan joukkoon vähän kapriksia, anjovista. Sen jälkeen laitetaan vähän sitruunaa, lisää happoa, laitetaan punaviinietikkaa, muutama valkosipulin kynsi, laitetaan pikkasen dijon-sinappia. Sen jälkeen laitetaan tuoreita yrttejä, minttuu, persiliaa, basilikaa. Basilika oliiviöljyä, klassikkoainesta, eli on ihan normaali oliiviöljyä. Tupla kaatonokka, ei oo voittanut. Ainekset on siellä, ei muuta kuin kone käyntiin. Surrur. Maistellaan aina. Loistavaa. Siellä on salsa verde. Nyt otetaan häränrinta pois uunista. Hyvä paahtunut pinta. Haudutuslientä. Ja sitten salsa verde päälle. Tommonen paahtunut muree häränrinta. Sen jälkeen siinä on tonne hapokas ihana salsa verde päällä. Täynnä makuu, täynnä luonnetta. Homma on valmis. Ei muuta kuin lähdetään syömään. Bores, oliiviöljy täynnä makua.